Moikku kaikille! Nyt on vuorossa Mepatinin Talk Show ja vieraana on Tepsukka 93. Tervetuloa! Hei! Terse! Terse, terse! Moi moi! Mitäs sulle kuuluu? Hyvä! Tänään kotiin! Tää on niin perkeleistä. Itkettä. No, ootko valmis nyt tähän koitukseen? I'm ready. Give it to me. Se on ihan sekaisin, huomaatteko? Aika. Antaa tulla. No, mä aloitetaan näillä yleisökysymyksillä. Okay. Että ootko ihan valappaan tässä? Olen. Minä kysyn sitten jälkeen. Ja Arpeen mukaan on kysynyt sulta tällaista, että koska ystävyys on elämän tärkeimpiä juttua, haluaisinkin kuulla Tepsukalta yhden yhteisen hauskan muiston, jonka olette Mepatini Liinin kanssa kokeneet yhteisen ystävyyden taipaleella. Kamalaa, niitä on niin paljon, mutta siis ehkä niinku parhain niinku muisto meidän ystävyysmatkalta on se, että kun mie makkaan tuolla, se makkaa sohvalla ja sitten me ei sanota toiseen mitään, mutta me vaan revetään nauru ja sitten sitä naurua kesti semmoisen varmaan pari minuuttia ja sitten kummatkin on silleen, millä me naurettiin, en mä tiedä, ja sitten se vaan oli niinku. Niin, se on niin. No kyllä, että tänään viikonloppuna ainakin on käynyt niin. Kotiin nautin vinkin tuleviin kesän rillutteluihin. Ai pitääkö mun itse keksiä vai mitä niinku? No haluais kuulla sun ehdotuksen. Hotin biisi vinkin tuleviin kesiin. Mitä voi jammailla ja Darinia. Kaikki Darinin kivat ihanat biisit on niin hottia. Tulee niin kuuma muutenkin. Ja nyt tulee sitten Lapimonilta. Jännittääkö, mitä tää tulee? Jännittää ja pelottaa. Tässä lukee, että polttavat pohdinnat Tepsukalle. Apua. Tee mainospuhe omalle kanavallesi ajassa 30 sekuntia. Helvetti! Kehittele uudet. Ja ei vielä tuo. No niin. Helvetti! Voi vitsit! No, mennään sitten tähän toiseen. Kehittele uudet käyttötarkoitukset seuraaville esineille. Kampa, sakse ja vessapaperirullu. Kampahan on hyvä semmoinen hierontaväline, että kun siinä on ne päät, ja siitä on kammoissa on niitä eri päät, on pehmeitä kovaa. Jos on pienikin kipu, niin voi tietyllä liikellä tälleen näin, niin sitten se niinku auttaa ja sitten varmasti veri lähtee kiertämään. Ja sitten vessapaperi, niin se on niinku, jos haluaa vähentää ryppyjä, niin se pitää niinku laittaa ihan kireelle sun naamaan ja pitää sen yön ajan, ja niin se sitten se pehmentää ihoa ja estää niinku ryppyjen tulemista. Että mikä se toinen oli? Sakset. Saksilla voi en mieti. Mä nyt kysyn, että miksi sä halusit aloittaa tubettamisen? Se vaan lähti. Mä halusin kuvata ja puhua kameralle, ja sit kun mä näin YouTubeen ja sit siellä monet muutkin teki videoita, niin Matti Kärpänen tuli häirehtämään, mutta siis minä vaan aloin kuvaa päivistä, ja kun mä näin YouTubeen ja mä näin, kun jotkut tekee videoita, niin mä ajattelin, miksipä ei. Tässä minä sitten olen kertomassa tätä minun kaunista tarinaa. Monta videoa sulla on tällä hetkellä? Jotain yli 200. Että aika reippaasti. Millaista kommenttia saat yleensä? Mie saan ihan hyvääkin, ja sitten on vielä sellaisia, missä ei ole mitään järkeä, että niistä ei oikein tuntuu, että videota ei ole katsottu ollenkaan, kun se kommenttikin on semmoista. Mutta ne menee vaan korvasta sisään ja toisesta ulos. Vähän samalla lailla kuin mulla. Niin en mie niistä enää niin kuin välitä. Että. Aivan. Mikä on ollut semmoinen mieleenpainuvin kommentti YouTubessa? Olikohan nyt tuohon sitä videoa ei varmaan enää ole, mutta siis missä minä esittelin tuon riemurasian, missä on eri rakettijuttuja. Niin siellä on semmoinen jollakin mies nimimerkillä tulevat
olen nainen. Olen nainen. Niin se tuli vaan siitä. Selvä. Okei. On hyvä tulla kertomaan. Olen nainen. Minkälaisia tubettajia sä itse seurailet? Mie seuraan sinua, mie seuraan Lapimonia, mie seuraan Aapen mukana, Ampurulaa, Mari Veronikaa, Mansikkaa, Harmaa Korvaa ja niitä on monia. Minkälaista videoita tai minkälaisia videoita sä itse kuvailet? Yleensä justiinsa päivästä My Day-tyyppisesti. Joskus saatan kuvata, jos joku aihe oikeasti mä haluan tuoda sen julki, niin mä teen siitä oikein tarkkaan semmoisen aihepostauksen. Mutta enimmäkseen mä tykkään mun päivissä tehdä videoita. Mäkin tykkään seurata toisten päivää. Yleensä keitä mä seuraan, mä tykkään kun ne kuvaa just silleen samankaltaisia, että ne kuvaa päivistä. No niin. Silleen. Se on niin kiva, mitä toinen. Oli jotain nyt 286 vai mitäköhän. Aika hyvin. Jos ei mennyt ihan tarkkaan, niin voi mennä katkaan. No ei se niin justiinsa. Onko sulla muitakin paikkoja, mistä susta voisi saada niin kuin kiinni silleen? Insta ja äski on ne, missä mie pyrrään enimmäkseen. Ja ne löytyy varmaan samalla. Löytyy, kyllä. Tepsu 93. Kyllä, haluan kertoa jotain omiin sanoin. En mie nyt tiedä, että nää kotia. Ja editoimaan videoita ja... Ei muut. Tilatkaa mun kanava, jos tykkäätte. En mä tehdy mitään. Mainosta pitää. Samoin. Viimeiseksi tässä terveisessä. Kelle haluat? Terveisiä kaikille. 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 Me sanotaan, että nähdään seuraavan videon parissa. Lapimoni tuli kuninkaallinen vilkutus. Ai niin. Hei hei. Hei hei. Hei hei.